kaikki! Tänään meillä on tämmönen uusi pieni pelisessio, mutta... Sori, mulla on kurkku vähän. Niin. Elikäs. Mulla on tässä nyt tämmönen peli kuin Subnautica. Ja mulla on semmonen homma tässä, että mä löysin just äsken aika kiehtovan saaren. Et mä menen sinne. Ja mä tiedän, että mitä siellä on. Mut se on aika sairaan siisti. Että... odotellaan tästä aamuun ja mennään sinne saarelle. Se siis on niinku... Välttämättä kauan moni ei tiedä, se on tuolta noin tonne. Yksi saari on yhdessä vähän toisessa paikassa, mutta... Siistiä, että mä semmosen löysin. Tossa on homma ja... semmosta. Laitetaan nää tonne. Tarvikelokeroon ja mun loppuu virta tästä, mutta on muuta. Sanokaa kommenteissa, jos haluatte tästä sarjaa. Et mä teen. Onhan mun nyt ihan invi tyhjä, joo. Koska sieltä täyttyy invi. Meidän pitää lähteä tonne. Yksi saari on noista potkureista tonne. Mut varmaankaan moni ei tiedä, että tuollakin on saari. Siksi mä teinkin tän video, että... Kurkku on ollut vähän kryhä, niin aamukin tulee. En mä varmaan tarvii ruokaa, eiköhän me selvitä. Ihmiset eivät tarvii enää ruokaakaan. Noin. Sitten lähdetään vetää. Mä huomasin, että se oli tästä näin suoraan. Ja tuolla on mun piikkoni, mikä näyttää yhden toisen paikan, mutta sinne me ei ole menossa. Sieltä mä sain oikeastaan aika hyvät resurssit. Mut nyt kun mä löysin ton, mä kävin siellä ja mun invi oli oikeastaan... Se oli minuutin päästä täynnä. Et on täyttää saari. Ja... jos mä aloitan tästä sarjan, ei kannata odottaa, että tätä tulisi sieltä niinku ihan liikaa, koska ja plussaksi mulla on kestänyt, että mä saan nämä tavarat, mitä mulla nyt on. Mulla on kestänyt 14 tuntia saada nämä. Et tää saattaa olla suht hidasta, mut siinä se saari nyt on. Vuori. Näyttää pieneltä. Lähdetäänpä kiertämään, niin vähän isommalta. Sen mä voin sanoa. Ja älkää välittäkö tuolla alhaalla jotain tekstiä, koska mun omalla baseilla on pieni probleema tuon virran kanssa. Mun pitäisi varmaan rakennella vähän enemmän virtalähteitä. Okei, toivottavasti se on nyt siinä hyvin. Toivotaan, näyttää kyllä olevan aika hyvin. Heti ekana kultaa, ja tää on se mitä mä keräilen, koska täällä saa basein ihan sairaan hyväksi, koska tuolla saa parhaat suojat sinne, ettei tuu vuotoja taloon. Siinä on lintu. Mä oon puolet saaristi oikeastaan etsinyt aika lailla juosten, että täällä on pieniä. Ja tarkoitus on nyt käydä tuolla kohta, kun mä oon täällä näin vedellyt, ja mä saatan tehdä pienen kierroksen takaisin baseille, että sit kun mulla on invi täynnä, niin tulee vielä toinen video siitä, että mimmonen sitten tuolla sisällä on, koska mä veikkaan, että mun invi tulee täältä. Mikä tuli? Ai jaa, se hyökkää. No, ei mä anna mun skannata sut. Haluaa skannata sinut. Panna skanjuu. Skannattu. Nähtävästi jätäkkää kimppuun, joten ei viitti mennä liian lähelle. Ja tänne mä mietin myös rakentavani talon, koska tää on hyvä resurssipaikka. Täältä saa niin paljon tavaraa vaan. Nyt mä voisin vähän juoksenella, kattokaa kun mun invi on jo aika täynnä. Se on jo puoliksi täynnä, joten...
viitti niinku keräillä. Mä keräilen ne, mitkä tulee niinku suoraan näkölinjalle. Ja jos joku haluaa tietää story, niin story menee niin, että raketti, jolla tulimme, teki pakkolaskun random saarelle ja tuonne se meni ja olin ainoa kuka survaivasi. Mä en halua nyt tippua täältä, se on mun ensimmäinen homma, mitä mä en halua. Mitä tästä saa? Kultaa lisää. Ja nää on tämmösiä pikkuilköitä täällä saarilla. Kaikilla saarilla on näitä. Et sen enempää, mut ne tekee vaan ottaa sut hopeita 4 vai 5 pois. Et ei oo, älkää pelästykö, kun semmonen hittaa, koska niin, tulee pientä kaikkea. Aina tää luola on vähän niinku tämmönen, mitä? Tää vuori on tämmönen luola. Kyllä. Niin piti sanoa. Timantti. Rarein ore oikeastaan, mitä voi saada kivistä. Itse asiassa taitaa ollakin rarein. Kultaa lisää. Mitä pidemmälle mennään, sitä parempaa tavaraa alkaa tulla. Ja tää on umpikuja. Mä veikkaan, että toi johtaa sinne luolan sisään tuo reitti. Ettei siellä ole joku outo. Tai sitten ainakin saa hyvää videomateriaalia, jos siellä on meinaa. Tää on aika uusi varma. Hei. Hei. Toivottavasti tässä pelissä. No hyvä. Mietin, että toivottavasti tässä ei ota Voldemalia. En halua tuonne uimaan, mä en tykkää vedessä olla ilman mitään hyvää tavaraa. Ja meillä on invi täynnä. Hitellään. Mä en tiedä oikein mitä mun pitäisi heittää pois. Tässä tuolla ei ole jotain ylipahaa, mikä tappaa meidät, kun meidän pitää mennä tästä yli. Selvittiin, hyvä. No. Tää saari on itse asiassa varmaan tässä. Joo. Tämmönen outo, iso saari. Tai en mä tiedä isosta, toinen on paljon isompi. Mutta silleen niinku, mä en tiedä onko tää uusi joillekin. Ja hyvä materiaalihakupaikka, koska toi vaaleanpunainen ore on tosi harvinaista. Ja moni on yrittänyt etsiä niitä niin vaikeasti, kun niitä löytyy. Niitä ei oikein vaan tunnu löytyvän mistään. Niin tossa on uusi hakupaikka, jos joku tätä peliä pelaa. Et toivottavasti löydätte. Toi on kuitenkin sen verran pieni, että toi saattaa jäädä huomaamatta. Niin. Eli tämmönen. Mä voisin mennä peissille ja näyttää vähän mun storage, kuinka se on täyttynyt tosta tavarasta. Ja katsotaan, onks mun yksi hirveä muna spawnannut. Ei oo kyllä kauhean ihmeellinen. Sain sienibiomista semmosen kilpelän jonkun otuksen munan. Tässä vaiheessa niinku action on mennyt, joten nyt on sitten tämmönen pieni. Sitä vaikka talonäytöksen, millainen mun talo on tällä hetkellä. Niin. Tässä niinku, mä oon huomannut, että mulla on ihan ylihidasta tää edistyä tässä pelissä, koska mä oon nähnyt monen edistyvän tosin äkkiä ja mulla vaan kestää niinku aivan liian pitkä. Au. Mä en halua kolaroida nyt. Toivottavasti tätä saa korjattua tällä. Sano, että tätä saa hyvä. Yes. No niin, nyt se on taas täys nopeilla. Ja jotenkin mulla on tämmönen, mikä antaa vähän speedia tähän uintiin, mutta se on nyt tarpeeksi, jos löytyy ihan sairaan, niin se... se on kuoriutunut.
Siinä se nyt on. Okei. Täällä on. Tää on siis sitä vaaleanpunasta, sen ei nyt vaan näytä sieltä. Täynnä. Joo, en mä halua tätä. Tääkin tulee täyteen tästä kullasta. No tää ei oo täynnä. Nyt vaan. Tääkin on nyt täynnä. Mitä siihen tarvii, että me voidaan tehdä uusi? Muistaakseni se oli aika halpa. 2 titaniumia ja 1 kuartsi. No siinä on jo resepti. Näin. Uusi tämmönen. Ja noisin. Okei, no tää oli tämmönen niinku. Ja niin, mä näytän nyt tän mun talon. Ei tää oo kauheasti edistynyt. Jaha, mitäs tää? Suolaa. Tää on generaattorit, nää tuottaa suolaa ja vettä. Eli tekee tosta vedestä, niin laittaa suolaterekseen ja pidit myös. Niin tää on vähän niinku ikuinen vedenlähde, koska nyt mun ei ollut ehtinyt oikein tää mennä alas, mutta nyt se on taas täynnä. Pitäis vielä löytää ikuinen ruoanlähde, kun harmi ettei näitä voi syödä. Mä vaan pidän näitä ihan pienenä lisäyksenä mun talossa. Pitäis löytää vielä parilta tyypiltä. Sitten mä olisin onnellinen näitten kanssa, mutta ei oo nyt niin kiire niitten kanssa. Mieluummin mä nyt hankin ja niin, pelissähän on tosiaan toinen saari. Mut siellä ei oo paljon tommosta materiaalia. Siellä on enemmän kasvateltavaa materiaalia, just mä en oo niin kiinnostunut. No. Se on sit. Moikka moi!